Ido lanseeraa vuonna 2022 uuden SenseArt kylpyhuonekalustesarjan. SenseArt-sarja on muuntuva, modulaarinen kalustesarja, jonka muotokieli on pelkistettyä, puhdasta ja pohjoismaista. Alakaappeja on saatavilla 40–120 cm levyisinä ja 2 syvyytenä. Niihin kuuluvat pesualtaat ovat joko ohutreunaisia tasoaltaita tai peruspesualtaita. Lisäksi SenseArt-sarjassa on 4 sivukaappia, joissa on eri kokoja ja toimintoja, sekä avohyllyjä tai esim. Integroitu peili. Kylpyhuoneen koosta tai muodosta riippumatta yksilöllinen ja vapaasti yhdisteltävä SenseArt on toimiva valinta erilaisiin kylpyhuoneisiin. Kaikki alakaapit ja pesualtaat toimitetaan esikoottuina, valmiina setteinä. 1 tuotenumero helpottaa tilaamista ja yhdessä paketissa toimitettavat kalusteet on helppo asentaa mukana tulevilla kiinnitystarvikkeilla. Kaapin ja pesualtaan lisäksi pakkaus sisältää myös uuden tilaa säästävän viemäröintisarjan, lukuun ottamatta 120 cm ja 40 cm leveitä kaappeja. Niissä on vakiona pullovesilukko kaapin rakenteen vuoksi. SenseArt-sarjassa on 5 väriä, vakiovärit mattavalkoinen ja laava, 2 luonnollista puupintaa, tammi- ja pähkinäpuu, sekä moderni trendiväri yönsininen, joka tekee vaikutuksen niin kotona kuin esittelytiloissakin. SenseArt-sarjan myötä lanseerataan kattava valikoima tyylikkäitä vetimiä, joilla voidaan luoda yksilöllisiä kylpyhuonekalusteita. Kaikissa SenseArt-kalusteissa on helppohoitoinen pinta, kalusteovissa ja laatikoissa on pehmeästi sulkeutuva soft close-mekanismi vakiona. Ja kaikissa pesualtaissa on patentoitu Ido Smart-lasite. Voit täydentää kalustepakettia push-open-mekanismilla, laatikoiden LED-valaisimilla sekä järjestystä helpottavilla laatikon jakajilla. Tuotteet on tavalliseen tapaamme valmistettu kestävistä materiaaleista ja niiden pinnat on käsitelty vesipohjaisella lakalla. Kaikki tämä on osa kestävää tuotantoprosessiamme.